Joskus hanke osuu ajanjaksolle, jolloin maailmantilanne muuttuu täysin. Tapahtuu asioita, jotka uhkaavat meidän kaikkien turvallisuuden tunnetta. Nord Stream 2 kaasuputkessa on havaittu vuoto. Kaikki liikenne on kielletty 5 merimailin säteellä kaasuvuodon sijainnista. Kun AIR:n hankehakemus tehtiin vuonna 2020, geopoliittinen maailmantilanne oli hyvin erilainen kuin nyt. Hankeidea lähti siitä, miten turvataan merenkulkijoita arktisilla merialueilla, kehittämällä uusi työkalu, joka antaisi tilannekuvan kaikille merenkävijöille arktisilla vesillä. Nord Stream -kaasuputken tuho syyskuussa 2022 ja Suomen ja Viron välisen Baltic Connector -kaasuputken rikkoutuminen syksyllä 2023 teki hankkeesta todella ajankohtaisen. Laurean koordinoimassa hankkeessa on mukana 22 hankepartneria eri puolilta Eurooppaa. Hanke on parantanut merenkulun turvallisuutta arktisilla merialueilla ja edistänyt yhteistyötä ja avoimempaa tietojen vaihtoa arktisen alueen toimijoiden välillä. Hankkeessa on kehitetty työkalu Virtual Control Room tai VCR, joka muun muassa pystyy löytämään niin sanottuja dark vessels, eli laivoja, joilla on automaattinen tunnistusjärjestelmä AIS poiskytkettynä, sekä seuraamaan laivojen liikkeiden poikkeavuuksia. Näiden poikkeavuuksien havaitseminen laivojen liikkeissä antaa myös mahdollisuuden turvata tulevaisuudessa merenalaisia kaapeleita ja kaasuputkia. Työkalu on suunniteltu niin viranomaisille kuin ihan tavallistenkin kansalaisten käyttöön. Näin periaatteessa kuka tahansa voi osallistua paremman turvallisuuden luomiseen. Kenties, jos AIR:n VCR-työkalu olisi ollut Itämeren maiden viranomaisten käytössä syksyllä 2022, Nord Stream -kaasuputken vahingoittaminen olisi voitu havaita aikaisemmin ja tekijät saada kiinni. AIR:n VCR:n avulla voidaan myös mahdollisesti tulevaisuudessa ennaltaehkäistä samantyyppisiä vahinkoja.